Joo, tässä taas. No, Afganistanista se Kabulin lentokentältä tehdyt avustuslennot ja evakuoinnit, niin kuin Eurooppa oli, no, oli tehty jossain määrin. Ehkä niitä uusia tulee myöhemmin, jos jonkinlainen niin kuin sopimus saadaan aikaa Afganistanissa Talibanin kanssa. Mutta evakuointilentojen yhteydessä, että Saksassa ainakin, ja Ruotsissa ja ehkä muuallakin maissa on vähän paljastunut, että niin, ne jotka oli evakuoitu, niin siellä olikin vähän löytynyt Saksassa parikymmentä turvallisuusviranomaisten rekisterissä ollutta henkilöä, joiden taustalla on vankeustuomioita ja muita vastaavia. Eli tästä tapauksessa myös raiskauksesta tuomittuja ja terrorismia päätyjä. Eli tähän on hauska juttu. Afganistanin lentokentällä ihmiset pakenee terroristijärjestöä, joka on ottanut maan haltuunsa. Ja pakoon päästetään sitten tänne länsimaihin sitten terroristiepäilystä syytettyjä. Joo, tähän menee tosi loistavasti. Eli no, kai tässä on eri terroristit kuin talibanit tai muuta. Mua oikeasti kiinnostaa nytten, että kuinkahan paljon tätä on nyt tapahtunut. Onko Suomessa, toivon mukaan, mä ainakin toivoisin, että Suomessa nyt ainakin jonkin verran selvitettiin taustoja ennen kuin niitä ihmisiä päästettiin tänne. Eli tämä olisi ihan kiva selvittää, ennen kuin tulee suurta uhkaakin tässä vaiheessa. Ja tämähän on sitten ikävää, että tänne pääsi ihmisiä, jotka vei paikan ehkä oikealta, jotka olisi tarvinnut, tai no ennemmin olisi tarvinnut turvapaikan ja suojelua. Eli tällaiset rikolliset sitten tässä vaiheessa niin kuin pääsee, että tämähän on aika hauska tilanne. Ja Ruotsissakin on vähän sama juttu, että evakuoitujen joukossa oli karkotettuja rikollisia. Ja joillekin oli maahantulokielto Ruotsiin sinänsä. Eli tämähän on aika hauskaa sinänsä tässä vaiheessa. Ja toivon todellakin, että Suomessa nyt ainakin tarkistettaisiin nämä kaikkien taustat, että mitäs nyt tässä tapahtuu. Ja minua jää mietityttämään myös tulevaisuus. Jos Afganistanissa Taliban ja ISIS-K-versio sinänsä rupeaa taistelemaan. Mitä se tapahtuu, jos Taliban joutuu perääntymään? Annetaanko me Taliban-taistelijoillekin turvapaikka? Tai vastaavasti ISIS-taistelijoille turvapaikka? Kun eri ISIS- tai islamistijärjestöt rupeaa taistelemaan keskenään, niin ollaanko me velvollisia antamaan turvapaikkoja näille? Tässä onkin sitten hauska kysymys, mitä oikeasti pitäisi pohtia. Ihan oikeasti. Tätä olisi poliitikkojen hyvä pohtia ihan oikeasti. Tai ainakin, että näiden kannat tulisi tässä vaiheessa selväksi. Poliitikkohan pyrkii tietenkin olla ottamatta kantaa asiaan, joka on hyvin vaikea, koska siinä vaiheessa joutuisi oikeasti niin kuin seisomaan joidenkin periaatteiden mukaan, ja sitten siitä voisi tulla seurauksia myöhemmin, kun kysytään sitä päätöksestä aiemmin, että miten tässä nyt näin kävi. Eli tämä on varmaan asia, jota koitetaan välttää viimeiseen asti. Mutta evakuoinnit ja muut vastaavat. No, kuinka pitkälle me ollaan valmis pelastamaan joku henkilö sinänsä? Islamistiryhmä uhkaa surmata hänet, olisi kai tarjota suojelua, mutta mitä jos se oikeasti kuuluu johonkin rikollisryhmään tai toiseen islamistiryhmään, joka aiko tappaa? Tämä on oikeasti kysymys, johon olisi ihan kiva tietää jonkinlaisia vastauksia, niin kuin meidän päättäviltä poliitikoilta, johtajilta ja muita vastaavaa. No, katsotaan miten tässä käy. Minähän itse sanoin, että ehkä sen Afganistanin pitää vaan epäonnistua niin täysin, että me nähdään ja kaikki näkee, miten pahasti se islamistinen hallinto siellä hallitsee asiaa. Niin kuin useimmat rajanaapurit on jo tekemässä. Rajat Afganistanin kiinni, ei päästetä ihmisiä ja muuta. Sitten katsotaan, miten he selvittää se asiansa. Lopulta ehkä käytännöllisyys pakottaa heidät tekemään jotain. Tai sitten se sotku, minkä ne aiheuttaa, on sellainen, että kaikki näkee, mitä siitä tapahtuu, ja ei sit itse yritä samanlaisia islamistihallintoja, tai ainakin ihmiset varoo ja rupeaa torjumaan niitä vastaavasti. Mutta sotkua on tullut, ja luultavasti näistä osa näistä ihmisistä, jotka on nytten evakuointien ohessa tullut tänne, no, ne vei paikat niiltä, jotka olisi oikeasti tarvinnut sitä evakuointia. Ja tämähän on nytten tilanne siitä. Katsotaan, miten pahaksi menee taas. Tässä kaikki. Jatko.